saa antaa jotain tavallaan toiselle ihmiselle siihen sellaiseen ihan normaaliin arkeen. Moi, mä oon Vilmi Hietala. Mä oon Mehiläisellä kenttäkoordinaattorina ja henkilökohtaisen avustajana. Tyypillinen henkilökohtaisen avustajan työpäivä pitää sisällään normaalisti kaupassa käyntiä, ruoanlaittoa. Saattaa olla ihan vaan sellaista jutustelua, seuran pitämistä. Saattaa olla vaikka katsoa telkkarista jonkun leffan. Saattaa seurata jotain urheilua. Sitten saattaa asiakkaalla olla muun muassa harrastuksia, koulussa käyntiä. Tällaisia normi arkeen kuuluvia asioita. Ehkä se kiireettömyys on ihan oikea sana kuvaamaan sitä hommaa, että tavallaan sinne mennään ja tavallaan se asiakas on siinä niin sanottu työnjohtajana. Aika paljon asiakkaan mukaan mennään, että jos hänellä saattaa olla jotain ohjelmaa sille päivälle, niin kunhan sen saa sen päivän aikana tehtyä, niin se on sille asiakkaalle tärkeintä. Vuoroihin ei normaalisti mitään muuta tarvita kuin semmoinen just avoimuus ja valmis kaikkeen. Totta kai meillä on pienellä kynnyksellä kanssa pystyy työntekijöiden kautta ilmoittamaan, että jos ei joku työtehtävä tai asiakas sitten tunnu mukavalta, niin se vaihto onnistuu kyllä aina. Ei tarvi koulutusta, että meillä on ihan joka suunnasta työntekijöitä ihan kaikilta aloilta. Totta kai siitä on aina etua, pääsee muun muassa semmoisiin erityisen hoidollisiin paikkoihin. Päällimmäisenä henkilökohtaisen avun työnhakijalta vaaditaan sellaista avointa mieltä ja hyvää fiilistä, kun sinne ensimmäiseen vuoroon lähtee. Mun mielestä parasta on se asiakaslähtöisyys ja se, että saa sille asiakkaalle semmoisen hyvän fiiliksen siitä päivän aikana. Siitä tulee jopa sit itselle hyvä fiilis, kun lähtee töistä. Et omasta mielestä se ei tunnu enää jonkun ajan päästä enää työltä. Kannattaa hakea Mehiläiselle töihin.